Tervetuloa jälleen uuden pahuuden anatomiajakson pariin. Käsittelen podcastissani tosielämän tapahtumiin perustuvia murhia ja vien kuulijani aitiopaikalle tapahtumien keskipisteeseen. Tämänkertaisen jakson aiheena on englantilainen 45-vuotias James Brout, joka päätyi kulttimaisen ryhmän kiduttamaksi ja murhaamaksi. Jakso sisältää graafista väkivaltaa, joten jatka kuuntelua oman harkintasi mukaan. Minun nimeni on Ossian. Sukelletaan suoraan tositarinan pariin. Zahid Zaman oli huijari ja narsisti, joka tavoitteli poikkeuksetta vain omaa etuaan. Englannissa Sheffieldin kaupungissa asuva mies oli päätynyt vuosia aikaisemmin auto-onnettomuuden takia pyörätuoliin, mutta tämäkin oli vain pelkkää silmän lumetta. Miehen tarkoitus oli nimittäin kerätä yhteiskunnalta vain mahdollisimman paljon tukia, mutta myös huomiota ja sympatiaa. Mies oli varsin kykenevä käyttämään jalkojaan, ja useat silminnäkijät raportoivatkin nähneensä miehen muun muassa kantamassa huonekaluja. Zahid teki parhaansa saadakseen osakseen ihailua ja kunnioitusta. Pidetty ja ystävällinen mies oli tunnettu muun muassa hyväntekeväisyystempauksistaan sekä vapaaehtoistyöstään organisaatiossa, joka jakoi ilmaista ruokaa kodittomille ja vähävaraisille. Huolehtivaa hyväntekeväisyystyöntekijää esittävä Zahid kuvattiin jopa yhdessä Gateshedin pormestarin kanssa kodittomille suunnatun joulujuhlan yhteydessä. Yhteisössään Zahid tunnettiin ennemminkin epäitsekkäänä miehenä, joka oli valmis tekemään uhrauksia muiden puolesta. Vuonna 2010 Zahid tapasi deittisivuston kautta nelikymppisen naisen nimeltä Kay Raworth. Nainen oli hiljattain eronnut miehestään ja etsi masennukseensa ratkaisua satunnaisen seksin muodossa. Pian tutustumisensa jälkeen Zahid ja Kay alkoivatkin seurustella ja mies muutti naisen luokse North Shieldsin kaupunkiin, joka sijaitsi noin 200 kilometriä Sheffieldia pohjoisempana. Parin yhteiselo sujui aluksi hienosti, kuten tuoreelta parisuhteelta saattoi odottaakin. Zahid rakensi luottamusta puhumalla naiselle kaunopuheisesti ja vakuuttamalla olevansa valmis tekemään tämän puolesta mitä tahansa. Ajan myötä miehen ote naisesta kuitenkin kasvoi, eikä Kay luultavasti aluksi edes huomannut, miten Zahidin läsnäolo hitaasti, mutta varmasti käänsi hänen elämänsä yhä huonompaan suuntaan. Zahid otti pian kaiken hallintaansa. Kay ei saanut enää edes poistua asunnostaan ilman miehen lupaa tavata ystäviään tai lopulta edes nähdä omia lapsiaan. Pienistä rajoituksista liikkeelle lähtenyt kontrollointi oli ajanut Kayn lopulta täydelliseen eristykseen ja yksinäisyyteen. Naisen elämän mielivaltainen hallinta sai pian myös fyysisempiä muotoja, kun väkivaltainen Zahid alkoi pahoinpidellä seurustelukumppaniaan. Kay saattoi joutua hyökkäyksien kohteeksi kaikkein mitättömimmistä asioista, joiden aikana Zahid solvasi ja sylki tämän kasvoille. Nainen yritti muutamaan otteeseen päästä irti miehestä ilmoittamalla jättävänsä tämän, mutta pelko sadistisen kumppanin kostosta oli lopulta liian suuri, eikä Kay uskaltanut toteuttaa uhkauksiaan.
Tilanne jatkui muuttumattomana jopa muutamien vuosien ajan. Mies jatkoi kumppaninsa hyväksikäyttöä ja piti naista käytännössä oman asuntonsa vankina. Samaan aikaan hän näyttäytyi naapureilleen ja muille yhteisön jäsenille kuitenkin täysin päinvastaisessa roolissa. Zahid käyttäytyi huomaavaisesti ja haki ihmisiltä sympatiaa ja huomiota muun muassa kertomalla, miten oli päätynyt pyörätuolin vangiksi traagisen auto-onnettomuuden myötä. Kaksikko asui North Shieldsin kaupungissa Kay Raworthin omistamassa asunnossa St. Stephen's Way 35. Nainen omisti kuitenkin myös toisen asunnon saman kadun varrelta osoitteessa St. Stephen's Way 75, joka oli parin asunnolta vain 2 minuutin kävelymatkan päässä. Kay oli vuokrannut kyseisen asunnon parikymppiselle Ann Corbettille, joka oli asunut huoneistossa yksin jo jonkin aikaa. Myöhemmin, kun Ann oli tavannut vähävaraisille tarkoitetun ruokajakelun yhteydessä miehen nimeltä James Proud, hän oli päätynyt tämän kanssa parisuhteeseen ja ottanut miehen asumaan luokseen vuokraamaansa asuntoon. Noin 40-vuotias James Proud oli suurperheen 8 lapsesta 6. Vanhempiensa kyvyttömyyden ja välinpitämättömyyden takia mies oli ollut suurimman osan nuoruudestaan sijaisperheen kasvatettavana aina 16-vuotiaaksi asti. Palattuaan takaisin kotiinsa, hänen vanhempi veljensä oli pannut välittömästi merkille nuorukaisen muuttuneen täysin eri ihmiseksi ja on myöhemmin kertonut epäilevänsä veljensä joutuneen pitkään jatkuneen seksuaalisen hyväksikäytön uhriksi. James oli haavoittuva mies, joka kärsi vakavista oppimisvaikeuksista. Aikuisiällään mies oli kuitenkin viettänyt jonkin aikaa suhteellisen vakaata ja normaalia parisuhde-elämää, jonka seurauksena miehellä oli 2 lasta. Suhteen päätyttyä vuonna 2006 James oli päätynyt kodittomaksi, mutta vaikeuksistaan huolimatta mies tunnettiin aurinkoisena ja ystävällisenä henkilönä. Vuoden 2012 lopulla Zahid tapasi Facebookissa naisen nimeltä Myra Wood. Vasta hiljattain eronnut noin 40-vuotias nainen oli Zahidille helppo kohde. Myra ihastuikin mieheen nopeasti, mutta koska Zahid oli jo parisuhteessa Kay Raworthin kanssa, mies päätti sijoittaa uuden kumppaninsa kadulla sijaitsevaan toiseen asuntoon, jossa Ann Corbett asui vuokralla yhdessä poikaystävänsä James Proudin kanssa. Zahid oli onnistunut hankkimaan itselleen 2 hyväuskoista ja helposti ohjattavaa naista, joiden kanssa saattoi nyt tyydyttää päivittäiset seksuaaliset tarpeensa. Tämän lisäksi miehellä oli nyt vaikutuspiirissään myös 2 alunperin ulkopuolista henkilöä, keskenään seurustelevat Ann ja James, jotka olivat heikkouksiensa ja vaikeiden taustojensa takia miehelle helppoja kohteita. Päivien ja viikkojen kuluessa Zahid alkoi rajoittaa myös toisessa asunnossa asuvien 3 henkilön toimintaa. Hän muun muassa kielsi näitä olemasta yhteydessä ryhmän ulkopuolisten henkilöiden kanssa tai poistumasta asunnosta ilman lupaa. Mies jopa peitti molempien asuntojen ikkunat vanerilevyillä eristääkseen ryhmänsä jäsenet ulkomaailmasta täysin. Zahid ei myöskään missään olosuhteissa sallinut eriäviä mielipiteitä tai ajatuksia. James oli ajan kuluessa päätynyt ryhmän arvojärjestyksessä kaikkein alimmalle tasolle, eikä miehellä ollut lopulta omiin tekemisiinsä käytännössä ollenkaan päätäntävaltaa. Hän suoritti talossa kaikki askareet,
siivouksesta ja ruoan laitosta lähtien aina kaikkein vähäpätöisimpiin askareisiin. Huonosti toteutetusta työstä seurasi aina rangaistus, joka tarkoitti useimmiten solvauksia ja nimittelyä, jopa fyysistä väkivaltaa. Kun pahoinpitelyt olivat muuttuneet ryhmän yleisesti hyväksytyksi toimintatavaksi, myös muut ryhmän jäsenet alkoivat syyttää Jamesia virheistään vältääkseen itse rangaistuksen ja kanavoimaan omaa turhautumistaan mieheen väkivallan keinoin. Zahid hallitsi kaikkia ryhmänsä jäseniä pelon kautta, eikä kukaan ollut turvassa miehen väkivaltaiselta käytökseltä. Miehen todellinen luonne paljastui hiljalleen myös tämän naapureille, jotka olivat pitäneet miestä aikaisemmin suuressa arvossa. Zahid sai nyt kaipaamansa kunnioituksen muodostamansa ryhmän jäseniltä, joten mies ei enää kaivannut ulkopuolisten ihmisten hyväksyntää ja ihailua. Zahid asensi valvontakameroita molempien asuntojen edustalle vakoillakseen naapureitaan, etsien näistä mitä tahansa viranomaisille raportoitavaa tietoa. Lisäksi hän kantoi aina mukanaan vartalokameraa ulkona liikkuessaan, johon tallensi itse aloittamia riitoja ja lähetti sitten materiaalin viranomaisille todisteena naapuriensa toistuvista ahdisteluista. Zahid oli todellinen painajainen naapureilleen, ja mies tekikin kaikkensa ärsyttääkseen heitä. Hän saattoi esimerkiksi ajaa rullatuolillaan kadun poikki ja kaataa naapureiden jäteastiat levittäen roskat ympäriinsä. Öisin hän valvotti seinänaapureitaan aloittamalla äänekkään vasaroinnin asunnossaan, mutta useista valituksista huolimatta miehen käytöstä ei saatu kuriin. Vuoteen 2015 mennessä tilanne oli jatkunut samansuuntaisena jo muutamien vuosien ajan. Naapurit kärsivät yhä jatkuvasta terrorista, ja Jamesin asema ryhmän jäsenenä oli heikentynyt entisestään jopa orjaa muistuttavalle tasolle. Zahidin vaikutusvalta mieheen oli niin suuri, ettei James ollut kertaakaan edes yrittänyt karata. Syyskuussa tilanne muuttui kuitenkin yllättäen dramaattisesti huonompaan suuntaan. St. Stephen's Way 75 asuva Anne Corbett oli majoittanut huoneistossa veljeään Ivania muutamien öiden ajan. Zahid, joka ei ollut antanut suostumustaan ryhmän ulkopuolisen henkilön läsnäololle, suhtautuikin tähän lähinnä vihamielisesti. Päästäkseen pojasta eroon, hän päätti syyttää tätä työkalujensa varastamisesta, mutta koska Ivan oli jo häipynyt omille teilleen, hänen oli löydettävä syntipukki muualta. Mies päätyikin syyttämään tapahtuneesta Jamesia väittäen, että tämä ei ollut pitänyt riittävän hyvää huolta talon irtaimistosta ja antanut tällä tavoin varkauden tapahtua. Välikohtauksen jälkeen Zahidin käytös muuttui vain entistä sadistisemmaksi. Ikään kuin mies olisi tähän asti jopa hillinnyt pimeimpiä taipumuksiaan. Jamesia pahoinpideltiin erilaisten esineiden avulla, ja hänet pakotettiin seisomaan aloillaan liikkumatta jopa tuntikausia. Lisäksi miestä alettiin pitämään nälässä, jonka takia jo valmiiksi hauras mies muuttui yhä vain heikommaksi. Jamesilla oli kuitenkin kaikista rajoituksistaan huolimatta käytössään yhä oma puhelin ja pääsy Facebookiin, jossa hän julkaisikin marraskuun 2015 aikana useita huolestuttavia kuvia itsestään. Kuvista näkyi selkeästi muun muassa useat puuttuvat hampaat
sekä kauttaaltaan mustelmille hakattu vartalo. Hiljaiset avunhuudot eivät kuitenkaan johtaneet sen pidemmälle, sillä kuvat eivät keränneet edes ainuttakaan huolestunutta kommenttia. James kärsi päivästä toiseen yhä vain järkyttävämmistä kivuista, ja mies kävikin syyskuun 2015 ja alkuvuoden 2016 välisenä aikana sairaalassa jopa 17 kertaa. Shahid ei tietenkään päästänyt miestä yksin matkaan, vaan oli jokaisella kerralla itse mukana varmistamassa, että lääkärien esittämiin kysymyksiin vastattiin hänen etunsa mukaisella tavalla. Lääkärien toteamat vammat olivat järkyttäviä. Jamesin keho ja kasvot olivat useimmiten mustelmien peittämiä, ja miehellä oli todettu veitsellä aiheutettuja pistohaavoja muun muassa vasemman käsivarren yläosassa, olkapäässä ja kivespussissa. Eräällä kerralla miehen sinimustan olkapään todettiin olevan murtunut useasta eri kohdasta. Vaikka sairaalalla oli lukuisia eri kertoja mahdollisuus puuttua asiaan ja raportoida selkeistä pahoinpitelyn merkeistä viranomaisille, näin ei syystä tai toisesta koskaan toimittu. Todennäköisesti Shahid osasi vain manipuloida lääkäreitä niin taitavasti, etteivät toistuvat sairaalakäynnit aiheuttaneet näkyvämpiä toimenpiteitä. Vuoden 2015 lopulla Jamesin kokema sadistinen väkivalta vain yltyi. Miehen päähän rikottiin lasipulloja, hänen päällään istuttiin, kunnes mies menetti tajuntansa, ja Shahid jopa repi tämän hampaat irti yksitellen, käyttäen apunaan pihtejä, talttaa ja vasaraa. Raastavan kivun aiheuttamat tuskanhuudot kaikuivat päivästä toiseen kuuroille korville, aivan kuin kaikki ryhmän jäsenet olisivat kokeneet toimenpiteet täysin oikeutetuiksi. Shahidilla oli kuitenkin myös synkkiä seksuaalisia fetissejä. Hänen kumppaninsa Kay Raworth ja Myra Wood olivat jo aikaisemmin saaneet osansa miehen kieroutuneista mieltymyksistä, kun Shahid oli pakottanut naiset juomaan hänen virtsaansa, mutta tämä oli vielä kaukana siitä, mitä James tulisi seuraavaksi kokemaan. Shahid oli nimittäin kiinnostunut myös eläinpornosta. Mies yhdessä ryhmänsä muiden jäsenien avustuksella pakottikin Jamesin sukupuoliyhteyteen kahden koiransa kanssa. Järkyttävän kohtauksen jälkeen Shahid ilmoitti naisille, että poistaisi seuraavaksi Jamesin toisen kiveksen ja kysyi sitten uhriltaan, kummasta tämä olisi valmis luopumaan. Shahid komensi naiset pitelemään miestä paikallaan lattialla, samalla kun hän viilsi tämän kivespussin auki ja poisti kiveksen. James oli tajuissaan koko järkyttävän operaation ajan. Toimenpiteen jälkeen Shahid vei kiveksen mukanaan keittiöön, jossa keitti sen kiehuvassa vedessä ja pakotti sitten uhrinsa syömään oman kiveksensä. Naiset, joiden mielestä näytös oli lähinnä vain huvittava, kyselivät Jamesiltä, miltä hänen ateriansa maistui. Shahidin lisäksi myös kaikki ryhmään kuuluvat naiset olivat aktiivisesti osallistuneet järjettömiin pahoinpitelyihin ja kuljettaneet Jamesia usein kahden eri asunnon välillä, piittaamatta lainkaan siitä, että sivulliset henkilöt olisivat saattaneet nähdä tämän järkyttävän tilan. Tilanteista on olemassa myös runsaasti valvontakamerakuvaa, jotka paljastavat, miten kovista kivuista kärsivää miestä raahataan kadulla. Viimeisimmissä valvontakamerakuvissa mies ei tahdo enää pysyä edes omin avuin pystyssä. 9. huhtikuuta 2016
Jamesin nääntynyt keho alkoi hiljalleen antamaan periksi. Miehen kärsimä loputon kipu oli suunnatonta. James oli vain maannut aloillaan koko yön ajan ja huutanut kivusta taukoamatta. Myra ja Anne saivat lopulta tarpeekseen miehen ääntelystä aamulla noin kello 5 aikaan, kun Myra lähetti Zahidille tekstiviestin, jossa kirjoitti seuraavasti. Se paskiainen on pitänyt minut hereillä koko yön. Zahid ohjeisti naisia hiljentämään Jamesin tukkimalla tämän suun. Ann teki työtä käskettyä ja sitoi housut tiukasti miehen pään ympärille, peittäen tämän kasvot. Suunnitelma toimikin halutulla tavalla, sillä väliaikainen sidos tukahdutti miehen huudot lähes kokonaan. Ann Corbett oli kuitenkin tietämättään peittänyt myös Jamesin sieraimet, tukien miehen hengitystiet lähes täydellisesti, ja vajaan tunnin kestäneen kamppailun jälkeen mies oli jo menehtynyt hapen puutteeseen. 45-vuotiaan Jamesin taistelu elämästä oli saapunut päätökseensä. Tilanne valkeni naisille pian tämän jälkeen näiden tarkistettua uudelleen miehen tilan. James ei enää näyttänyt elonmerkkejä, joten hätääntynyt Myra ryntäsi välittömästi puhelimelleen ilmoittaakseen tapahtuneesta Zahidille. Kein noudettua autotallista miehen ylimääräisen pyörätuolin, he suuntasivat yhdessä toiselle asunnolleen, jossa Zahid määräsi muut käärimään Jamesin ruumiin makuupussin sisään ja nostamaan tämän sitten pyörätuoliin. Varhaisen lauantai-aamun turvin ryhmä onnistui kuin ihmeen kaupalla kuljettamaan ruumiin asuntoalueen lävitse pyörätuolissa noin 100 metrin päässä sijaitsevalle suojaiselle alueelle. Piilotettuaan uhrinsa Zahid ja naiset palasivat takaisin asunnolleen, jossa ryhtyivät polttamaan pihalle sytyttämässään nuotiossa todisteita, jotka voisivat linkittää heidät miehen kuolemaan. Aamun järkyttävien tapahtumien jälkeen joukko jatkoi elämäänsä normaaliin tapaan, kuin mitään erityistä ei olisi koskaan tapahtunutkaan. Tulevina päivinä he tosin kulkivat ympäri naapurustoa tiedustellen, oliko kukaan nähnyt Jamesia, luodakseen itsestään kuvaa huolestuneina lähimmäisinä. Todellisuudessa kukaan heistä ei välittänyt pätkääkään miehen kokemasta kohtalosta, he jopa palasivat vielä Jamesin piilotetun ruumiin luokse viedäkseen tämän pankkikortin ja suorittivat sitten useita nostoja tyhjentäen tämän tilin omiin tarpeisiinsa. 6 viikkoa Jamesin kuoleman jälkeen ryhmän liitokset alkoivat kuitenkin rakoilla jatkuvan paineen alla. Ann Corbett oli alusta alkaen pelännyt kiinni jäämistä, mutta ajan myötä nuori nainen oli muuttunut jopa vainoharhaiseksi. Zahid oli pannut merkille tytön rakoilun, joten päätti toimia ennen kuin Ann murtuisi lopullisesti ja tunnustaisi tapahtumat viranomaisille. Zahid väärensi 3-sivuisen tunnustuksen, jossa Ann kertoi Jamesin kuoleman olevan yksin hänen syytään. Saatuaan tunnustuksen valmiiksi 25. maaliskuuta hän soitti hätänumeroon, jossa hätääntynyt mies kertoi joutuneensa hyökkäyksen kohteeksi ja että hänellä oli hallussaan naisen kirjoittama tunnustus, jossa tämä kertoi murhanneensa miehen nimeltä James Prout. Poliisit saapuivat nopeasti Zahidin asunnolle, josta mies löydettiin yhdessä Kane ja Myran kanssa. Viranomaiset kuitenkin epäilivät miehen omituista kertomusta ja kuljettivat kaikki 3 laitokselle kuulusteluja varten. Vain muutama päivä myöhemmin,
27. maaliskuuta poliisi onnistui jäljittämään myös Ann Corbettin, joka murtui kuulusteluissa jo saman päivän aikana. Hän tunnusti viranomaisille, mitä Jamesin kuolinyönä oli todellisuudessa tapahtunut, ja ohjasi poliisit suoraan tämän ruumiin luokse. Yli 6 viikkoa oli kuitenkin jo tehnyt tehtävänsä. Ruumis oli pahoin hajonnut, eikä kuolinsyytä voitu enää määritellä oikeuslääketieteellisin keinoin. Useat kidutuksen seurauksena syntyneet vammat olivat kuitenkin yhä erotettavissa ja tukivat kiistatta tietoja, joita naisilta saatiin myöhemmin kuulustelujen yhteydessä. Oikeudenkäynti alkoi lopulta noin vuoden kuluttua, toukokuussa 2017. Oikeudessa Zahid yritti maalailla itsestään kuvaa hyväksi käytettynä vammaisena, joka ei pyörätuolin vankina olisi mitenkään voinut olla vastuussa näin julmasta rikoksesta. Naiset olivat kuitenkin puhuneet kuulusteluissa suunsa puhtaaksi ja kertoneet, millainen mies Zahid todellisuudessa oli. Oikeudenkäynti kesti lopulta 2 viikkoa. Loppupuheen vuorossaan syyttäjä painotti, miten Zahid oli kontrolloinut ja manipuloinut ryhmänsä jäseniä vuosien ajan ja kuvaili miehen käyttämän väkivallan olleen kuin suoraan pimeältä keskiajalta. Hänen mukaansa Ann Corbett oli lopulta vastuussa miehen kuolemasta, mutta muistutti, että Kay Raworth ja Myra Wood olivat yhtä lailla syyllisiä näiden seurattua vain vierestä, tekemättä elettäkään uhrin auttamiseksi. Valamiehistö totesi harkintansa jälkeen kaikki 4 syyllisiksi Jamesin kuolemaan. Zahid Zaman ja Ann Corbett tuomittiin elinkautisiin vankeuksiin, josta Zahid istuisi vähintään 33 vuotta ja Ann vähintään 27 vuotta. Kay Raworth ja Myra Wood todettiin syyttömiksi murhaan ja tappoon, mutta heidät katsottiin syyllisiksi haavoittuvan aikuisen kuoleman aiheuttamiseen tai sallimiseen. Kay Raworthille tuomittiin osallisuudestaan 12 vuotta ja Myralle 9 vuotta vankeutta. Molemmat naiset vapautettiin kuitenkin jo 5 vuoden jälkeen. Zahid Zamanin johtama ryhmä tunnetaan paremmin median luomalla pahaenteisellä nimellä North Shieldsin kuoleman kultti. Vaikka määritelmä onkin varsin väljä ja kiisteltävissä ryhmään liittyvissä piirteissä, on havaittavissa muutamia kulttimaisia ominaisuuksia. Näitä ovat muun muassa kyseenalaistamaton sitoutuminen johtajan tahtoon, musta yhteiskunnasta eristäytyminen sekä sisäiset rangaistukset. Määritelmästä riippumatta, James Broughtin järkyttävä tapaus on jälleen yksi esimerkki siitä, miten äärimmäinen lojaalius ja kontrolli voivat johtaa katastrofaalisen vakaviin ja traagisiin seurauksiin. Siinä kaikki tällä kertaa. Kiitos seurastasi. Kuulemiin.